Mä menen Claudian Nyman ja mä harrastan alttaviolin soittoa. Mä oon 11-vuotias ja oon soittanut 3 kuukautta alttaviolaa ja 4 vuotta, vähän päälle 4 vuotta, viulaa. Mukavinta soittamisesta. Jos mä pääsen niinku äärirajoille, että mulla on vaikeeta, niin sit mä voin harjoitella, ja sit se tulee hyvin. Mikä on alttoviulussa ja viulussa ero? No, mulla on alttoviulu. Oikea altto kaikista isona on joku tämmönen. Ja mä tykkään tosi paljon soittaa. Se on mun lemppari ja mä harrastan myös tota uintia. Mut se ei siitä, mä tykkään sitä jo niin paljon. Mutta soittaminen on niinku mahtavaa. Kiitos.